Vuotaa. Se on isomman näköinen tuolta päin. Mitä täältä sitten talon sisältä päin. Ja siihen se nyt jäi. No niin, siinä on sitten sisätäyttöä vaille nuo pohjat. Ja tässähän tuli tehtyä virheitä. Pitää tuonne vähän nakata vielä hiekkaa. Joo, oltiin lähdössä Scanialla liikenteeseen, niin ekan kerran paino kytkinpolinta, niin tuli jostakin kytkinnesteet pihalle. Pitää kipata tämä koppi ja kahtoo, että löydetäänkö me vikkaa. Nyt on lauantai ja vois saada varaosia vielä. Maanantaina tällä on sitten ihan koneitteen siirtoja, niin kipataanpa tämä koppi ekaan. Sieltä pitäisi ruveta vuoto etsimään. Kiivetänpä katsomaan tuonne. Joo, taitaa olla tuo letku tuolta rikki. Elikkä tässä on vissiin kytkime työsylinteri ja se on tuolta ihan märkänä. Tuolla menee nuo letkut tulee tänne, niin voisikohan se olla tuolta puhki tuo letku. Pitääpä tutkia. Minä menen tuolta painaa kytkinpolinta, niin tyttö ottaa videolle mistä se vuotaa. Nyt näytäpä sinne. Nyt mä painan kytkintä. Vuotaa. Saitko videon? Sain. Tuli aika paljon. On se uskomaton apulainen mulla. Joo, siihenpä se jäi. Ei löytynyt letkua nyt tähän hättään ja se saadaan luultavasti rässättyä sinne liitospalaan itekseen sinne letkuun. Se on 4 metriä pitkä, tulee tuolta kuskin etukulmasta tänne vänkärin etukulmaan se letku ja sitten menee tuonne vaihelaatikolle asti. Pitkä letku ja sitä ei nyt löytynyt. Otetaan Volvo tästä ja pitää vaan ajaa tämä jontikka alas ekan. Joo, tuosta löysää nuo. Tässä on automaattikiristimet tuolla. Löysää täältä. Sitten täällä takana on toiset kiristimet. Minäpä otan hanskat ja nostelen nuo kettingit poissa, niin pääsee ajamaan tuo koneen alle. Nyt katsotaan saadaanko jontikka liikenteeseen. Katsotaanpa päävirrat tähän koneeseen, ne on täällä. Huhhuh. Täällä on 50 astetta ainakin lämmintä, tälle paistaa aurinko suoraan syliin. Onhan tällä näitä nappeja, mutta tuosta. Kyllä sitä kun kahtoo vähän aikaa näitä kahvoja, niin muistaa nämä, mistä tapahtuu suunnilleen mitäkin.
Täällä on yhdet takavalot, jos se on vaakatasossa, ja täällä on toiset takavalot sitten, että kun nostaa pystyyn, niin... Noin, siinä ei ole paljon peräylitystä nyt tässä lavetissa. Tehdään putsailuhommat ja... Meillä on mennyt tässä niin kauan, että pakko lähteä hakemaan tytölle vähän evästä ja itellekin. Sitten kaivurihakkuu. Pieneksi menee tie täälläkin. Tuonne ei ihan mökille asti pysty mennä keula eellä, niin mulla pitää nyt sitten heittää tässä seuraavassa mökkiin liittymässä auto ympäri ja sitten mennään peräeellä tuosta sinne mökille. Minä pistin tuosta ristilukon ja keventimen päälle. Ja tuo viimeinen akseli on ilmassa tietenkin tuolla auton perässä. Mutta tästä otetaan keula tuonne oikealle ja peruutetaan tuonne ja sitten käännetään tänne takaisin. Tämä on niin pitkällä akselivälillä tämä lavetti, että se vaatii aika ison tilan tämmönenkin kääntämiseen. Tässä on onneksi hyvää liittymää, missä kääntää. Apua. Hui! Nyt on perälauta allaalla ja kaivuri voi ajella sitä suoraan tuohon kyytille. Tässä se on aina tiukka paikka, kun se keikkaa täältä ajosillolta alas. Meneekö pystyssä tämä kone? Otetaan kauhalla vähän tuolta vastaan. Menee vähän niinku 3 jalalla sitten alas tämä kone. Yltääkö aivan ottamaan tätä kiveä? Otetaanpa tuo kivi. Kyllä
se pitää päästä tuolta takkaa tonkasemaan. Pitää ajaa tämän koneen vähän lähemmäs. Siinä sitä saatais muistella tätä, miten tätä ajettiin, tätä kaivuria. Tämä olisi toinen ehokas tuonne. Ja se nimenomaan saisi olla sitten tuo tasainen puoli alaspäin. Tuolla lailla. Ei olisi huono silti. Tämä voisi olla semmonen sopiva kokoinen, ettei ole liian iso. Tehdäänpä silleen, että otetaan tuonne kauhaan tämä kivi. Käännetään se silleen, että me saadaan se tuonne varmaan tuossa asennossa. Ja otetaan eka tuonne mursketta tänne kauhaan. Sen verran, että saadaan, siinä on pari semmoista koloa, mihin tahtoo jäädä vesi seisomaan. Katsotaanpa onnistuuko tämä minun suunnitelma. Pitääkö se ottaa ihan tuonne? Nythän se pysyy siellä kyytissä. Saadaan yhdellä ajokerralla vietyä nämä murskeet ja tämä kivi tuonne. Tässä näkee hyvin, missä se vesi ruukaa seisoa. Tuossa on syvin kuoppa, niin minä vähän tähän laitan mursketta. Ja nyt mulla pitää tämä kivi pyöräyttää eka pikkusen tänne. Tuossa on kans tommoinen. Käydäänpä nyt viemässä tämä kivi paikolle ja ootapa, tämähän piti saada tuo tasainen puoli. Se on nyt katollaan tuo kivi. Elikkä jos me halutaan se tällä lailla tuonne ja mitenpäinhän se olisi parempi? Se olisi kyllä ehkä minä haluaisin tuon loivan pään tänne päin, että se olisi niinku täältä loiva ja tuolta takkaa olisi jyrkempi tuo.
sillä lailla tuolla. Nytkö se lipeää, niin menee laatat kappaleeksi tosta. Se ei oo liian hyvin tuolla piheessä. Sehän menis muuten... Olisiko se hyvä, jos se olisi tälleen tässä? Oisko se hieno tuossa? Käydäänpä vähän kahtelemassa. Nostaisiko vaan 10 senttiä tänne pitemmälle? Se ei oo nyt semmonen liian iso tähän, että tähän voi sitten vielä laitella, istutella jotakin, mutta minä otan 10 senttiä tuonne päin. Oliko hyvin? Joo. Oisko nyt hyvä? Nyt se meni pikkusen tonne pitemmälle, niin annetaan olla siinä. Nyt tehdään vähän tasoitteluhommia tässä. Tuossa niitä jää. Niin. Miksi aika tuohonkaan Pitäähän se paluukuorma saada, kun ajetaan kaivinkone tonne alas. Minä siivoilin kaikkia noita ylimääräisiä kiviä tuolta tähän kyytille. Tuon näköinen on tuo kivi nyt tuossa. Se on vähän niinkö tämän mukaan silleen kivasti linjassa ja se on tuolta tieltä päin hyvän näköinen, kun se on isomman näköinen tuolta päin, mitä täältä sitten talon sisältä päin. Ja siihen se nyt jäi. Ei sitä tuu siirreltyä ainakaan ilman kaivuria tuosta. Nyt minä juonnan nuo mursket tänne hiekkojen taakse ja sitten minä ajan koneen tuonne ylös ja minä yllän sitten ne levittelemään tuonne. Kivien päällä.
tossa on semmonen hyppyri ollut. Ai mikä jäi? Mistä jäi? Laveetilla jäi viime. Kato, nyt on pumppaamo päällä. Väläkkyy keltainen ja Keltainen. pumppu tyhjensi itse. Jätevesi pumppaamo. Kenen tekemä maja tuossa? Mitä pojaa? No niin. Pohjat on saatu tiivistettyä. Murskeilla on nyt tämä käyty läpi. Pikkusen jouduin lipasta tuosta keskeltä mursketta tuonne, että sai nostettua oikean korko. Että siinä mennessä olla eka semmonen korko ja korolle efekti, mutta tässä ei varmaan täällä ole hyvä asia, niin mulla sen verran hintsusti oli mursketta, että mulla piti sitten tuosta keskeltä pikkusen ottaa tuonne ja minä sitten pistin tänne keskelle hiekkaa. Kahdelle pitkälle sen tulee 3 anturia, niin nämä nyt on ainakin murskeella. Nyt päästään laittamaan routaeristeet siihen. Tämä on mukavaa hommaa. Mukavan kevyyttä hommaa. Kaksi tuolleen päin, 2 tälleen päin, niin on aika sopiva. Just silleen. Kylläpä rupesi tulla valaamista. Tässä
Tossa on tosi lyhyt terä tässä. Tämä on tämmönen NS-lapsiystävällinen malli tämä mattopuukko, mutta kyllä sillä saatiin tuohon nuo reijät tehtyä. Nyt mennään niin näitäkin oli sen verran hintsullaisesti näitä tyrokseja, että tuohon pikkusen jäi auki tuosta. Mutta tulee se ainakin antureitten alle kokonaan ja ei siinä isoa aukkoa jäänyt auki tuosta. Nyt kannellaan nuo pilarit tähän ja sitten pitää mittailla ristimitat ja niin. Sitten päästään tekemään semmonen sisätäyttö. Otetaan kauhalla nuo tuolta allalta nuo pilarit. Mene penkin taakse. Pitääpä käydä käsillä nostelemassa ne tuonne. Oota siellä, mä tuun ihan kohta. No niin, siinä olisi nytten sisätäyttöä vaille nuo pohjat ja tässähän tuli tehtyä virheitä. Muun muassa semmonen, että minä en ollut merkannut noita nurkkia mitenkään. Oli minä nyt mallailu, että tuohon se tulee, mutta tässä kävi semmonen homma, että minä eka laitoin tosiaan murskeen tuonne ja tasasin sillä. Sitten laitoin, eka murskeen alla on suodatinkangas tietenkin. Sitten on murske, sitten on nämä routaeristeet tässä, styroksit kauttaaltaan ja sitten näppäsin nämä pilarit sitten ja aloin mittailemaan näille paikkoja ja no sitten lähdin käymään syömässä. Katoin tuolta taloikkunasta, näki tuo suora linja, nämä pilarit, että ne ei ollut ihan suorassa. Oli jo mitannut tavallaan, että se tulee tuohon nätisti tyroksien päälle nuo anturit mutta eihän sitä voi, jos se tuolta, sehän pitää olla justiin talon kanssa samassa linjassa, että se on hyvän näköinen tuolta sisältä. Niin piti vielä pikkusen kääntää tätä koko rakennusta. Niin, tätä piti pikkusen kääntää sitten tuonne vasemmalle päin tuota nurkkaa. Ei tarvinnut paljon, mutta mulla sen verran hintsusti oli nämä tyroksit tässä. Että mulla piti sitten pikkusen tuosta siirtää tyrokseja, että sai pysymään ne kunnolla tyroksilla sitten nuo anturit. Tämä reuna oli koko ajan. Tässä oli varaakin siirtää tietenkin tuonne päin, mutta kun olisi merkannut nuo nurkat valmiiksi, sen olisi varmasti tuolta sisältä nähnyt silloin kepeistä, että se tulee justiin oikealla lailla. Mutta semmoista se on. Ekkaa kertaa kun näitä tekee, niin nyt se on sitä vaille. Minä yhden hirren tähän nostin. Näihin tulee näihin antureihin vielä. Tuonne tulee semmonen kierre tanko ja siihen lätkä. Että näitä pystyy tarvittaessa vähän säätämään sitten sillä kierteellä. Ja minä nyt nostin suoraan, mulla ei ole niitä lätkiä, kun minä en tiennyt, että ne ei ole paikallaan näissä. Niin... Tää nousee tästä. Joo. Mulla ei ollut niitä lätkiä. Minä tämän nostin vaan malliksi ja katoin passilla, että ne on suorassa. Nyt aletaan mättämään sitten hiekat tänne. Tämä on nyt vähän tälleen kuopassa tämä sauna, mutta mulla on tuossa kasa hiekkaa, niin minä lähden täältä täyttämään hiekalla tämä, että nuo anturin päät jää täältä reunasta varmaan 5 senttiä näkyville ja tuolta reunasta jää varmasti enempi, kun se pihakin laskee tuonne päin, mutta semmosia. Tosiaan oli sitten vähän haasteita tuossa saada ristimittaan nämäkö.
Mulla on normimitalla tietenkin näitä mittailia. Eka mittailin yhden sivun ja täältä keskeltä ja sitten tälleen päin tuo sivu ja sitten aloin ristimitalla. Tämä on tämmönen 4-mallinen, niin ei meinannut millään saada ristimittaan tätä, niin sitten piti minä tästä keskeltä reiästä sitten mittasin. Tämä on nyt 5x4. Tästä reiästäkö mittas sitten, niin sai osumaan tuo ristimitankin sitten kohdalle. Nuo vetäisi silloin summassa viemäri ja vesi johon tuohon. Että jos miettii, että tähän tulee ulkoseinä, niin keskelle saunan lattia, jos tulee tuo viemäri, niin tämä sattuu aika hyvin. Ja vesi johon saa tänne seinään vasten nousemaan sitten sisäpuolelta. Niin kyllä tässä nyt joku osuu kohdalleenkin, mutta sai tuossa laahustaa tuon mittanauhan kanssa kyllä. Huhhuh. Sitten semmonen ukkoskuuro kävi pyyhkäs taas yli, että piti luikkia sisälle vähäksi aikaa. Aletaanpa nyt tekemään sisätäytöt ja saadaan sille mallille, että päästään sitten seuraavaksi veistelemään hirsiä. Hyvin asettu. Pitää tuonne vähän nakata vielä hiekkaa. Etkö tuu enää kyyti? Mene pesemään hampaat. Joo.